Hyvät katselijat ja kuulijat, miten käytän oikein jakoavainta? Ja niille, jotka eivät ole kuulleet tai tiedä, mikä on jakoavain, niin se on sellainen työkalu, jossa voidaan sitä mutterin koon mukaan säätää tätä toista leukaa. Siinä on siis kaksi leukaa ja se pohja on sitten tämän mallinen. Ja tämä juuri se jakoavaimen suuren etu, että sillä voi kääntää erikokoisia muttareita, mutta se ei ole paras mahdollinen avain silloin, jos muttari on kovasti juuttunut kiinni ja jos on kulmat kuluneet. Nytten kannattaa muistaa, että missään nimessä jakoavaimelle ei kannata kääntää niin päin, että tämä kiinteä puoli menee edellä ja tämä tämä siirrettävä puoli menee siis siihen suuntaan, että se pyrkii irtautumaan tavallaan niin kuin siitä otteesta. Eli mutterin kiertosuuntaan päin pitää jakoavaimella vääntää. Siis se siirrettävä puoli aina sinne päin, mihin mutteri kääntyy tai halutaan kääntyvän, jolloin se painautuu sinne pohjaan tämä siirrettävä puoli tiiviimmin johtuen siitä, että siinä on aina hieman välystä tässä jakoavaimen siirrettävässä puolessa. Että ehdottomasti pitää muistaa tämä kiertosuunta, miten päin avaimella käännetään. Tämä on, että jakoavainta ei tämmöiseksi työkaluksi oikein suunnitella, mutta se on aivan oiva apu sellaisessa, jossa tehdään tämmöisiä erilaisia säätötöitä, jossa mutterit ei ole kovin tiukassa. Niin siihen se sopii erittäin hyvin. Että silloin, jos on sellainen mutteri, että on vähänkin kulmat kuluneet, niin silloin on hylsöavain ja lenkkiavain ja sen tapaiset avaimet oikeata työkaluja. Ja jos sattuu olemaan niin, että mutteri on kulmat kuluneet, niin silloin olisi parasta, että olisi sellainen avain, jossa on niin sanottu alikoko. Eli pienempi avain numero ihan hivenen, eli jos on mutteri 17 millinen, niin avain voisi olla joku 16,8 tai jotain sinne päin tai siihen suuntaan. Tämän ongelman välttämiseksi olisi hyvä, että olisi myös tuumainen avainsarja, koska silloin sieltä saattaa löytyä sellainen avain, mikä on hivenen pienempi, mutta ei liian pieni tällaisia ongelmamuttareita varten. Kun sitten jos niiden kantit vielä toisen kerran luiskahtaa, niin sen jälkeen se tulee entistä vaikeammaksi tämä mutterin avaaminen. Koska avain on tätä
kromivanadiumterästä ja pultti on tämmöistä tavallista terästä, jotenka se pultin ja mutterin kulmat antavat enemmän periksi ja, kuin avain. Että tämä vaan pieneksi vinkiksi, eipä muuta.